Ruokapuolen hommia, jos olet miettimässä. Oiva apu siihen tulee ohjelmassa tässä. Tarkoin seuraa kokkejamme kanavalla tällä. Hyvän ruuan saat vain ohjeitamme käyttämällä. Pihvit soosit kätevästi aivan teitä varten. Päivässä jo tuunailemme hienon alakarten. Neuvotonna älä pyörikökin pimiössä. Satumaiset kurmet lyntyy Kustaan keittiössä. Ja vanhan haamun kapakka. Niin sinä oot vähän niinku vanha haamu. Ainakin... Ja sä oot kapakka. Napakka. Paremmin niin napakka, mutta vanha haamun kapakka. Sinulla on jonkunlainen ote tähän. Mikä tämmönen kappale on? No, me alettiin tekemään näitä sinun kanssa näitä Rantakahvilan lauluja. Ja Rasikangas Jussi oli meillä opettajana. Ja pyysin häntä, että voisiko hän säveltää jonkun kappaleen tähän. Ja niinpä hän teki tämän vanhan haamun kapakan ja lähetti Veksisalmille sanotettavaksi. Ja niin tässä on Veksisalmen? Joo, Veksisalmen teksti. No, sinä olet näköjään ihastunut, että sinulle ei tekstiä teekään kuin veksitaan. Niin, se on, kato, Veksi 1 ja Veksi 2. Niin. Arvoitus sinulle, kumpi sinä olet. Niin. Ja tämä kipale on valmistunut milloin? No mitähän tästä olisi joku kuukausi, pari kuukautta sitten se oli varmaan valmis jo, mutta nyt tämä on painettu sinkulle. Ja mikä tulee tällä viikolla ollaan löysätty se markkinoille. Minä luulin, että sinä olet eronnut, kun sanoit, että sinä olet sinkun tehnyt. Ei nyt ihan niin vakavasti. Vaimonihan tämän esittää, tämän vanhan haamun kapakan. Hyvä. Otetaanpa Elina kehiin kuule esittämään. Elina laulaa se hienosti. Vanha haamun kapakka. Lyö tunnusmerkki ikkunaan, se kyllä huomataan. Ja vanhan haamun kapakkaan sä pääset tanssimaan. Julian askel lennokas on ja mieli vallaton. Kirkon tornikello kerran lyö, päättyy ilta, mutta jatkuu yö. Sillä juhlat eivät pääty milloinkaan. Tornikello 5 kertaa lyö, mutta railakas on aamuyö. Vaikka uupuneita ulos kannetaan, niin tuorein voimin jatkaa toiset juhliaan. Jos tahtoo taikka uskaltaa, niin sieltä seuraa saa. Kun monta kuumaa juhlia vain ottaa oikeaa. Julian askel lennokas on ja mieli vallaton. Kirkon tornikello kerran lyö, päättyy ilta, mutta jatkuu yö. Sillä juhlat eivät pääty milloinkaan. Tornikello 5 kertaa lyö, mutta railakas on aamuyö. Vaikka uupuneita ulos kannetaan, niin tuorein voimin jatkaa toiset juhliaan.
tanssimaan. Ei mikään ole ennallaan, käy sinne uudestaan. Julian askel lennokas on ja mieli vallaton. Kirkon tornikello kerran lyö, päättyy ilta, mutta jatkuu yö. Sillä juhlat eivät pääty milloinkaan. Tornikello 5 kertaa lyö, mutta railakas on aamuyö. Vaikka uupuneita ulos kannetaan, niin tuorein voimin jatkaa toiset juhliaan. Niin tuorein voimin jatkaa toiset juhliaan. Siis, mitä sanotko, makkarakalakeittoa? Just, makkarakalaki. Okei. Ruvetaan tekemään makkarakalakeittoa. Se on uusi tuttavuus. Joo. Ja taas tarvimme tietenkin herneen. Ja nämä kananmunat voi olla tuolla, että ei se niinkö häiritse ketään. Panemme herneen yhden siihen lisää ja tietenkin sipuliahan me tarvitaan löökiä. Tässä samalla saamme kielikylpyä sittenkö. Joo. Tää on lööki. Joo. Ja ne ei todellakaan haittaa, että jos menee nuo kuoret mukaan, kun ne antaa semmoisen keltaisen niinkö värin tuohon veelle. Tuo on kielikylpy niin kuin Ruotsissa tonkue pastuu. Joo. Ja Pannaan vielä pari hernettä. Oho, mutta eikö tule liian sakkeata, jos noin paljon herneitä on? Mutta kato, nyt se tulee se herneet-keitto. Aivan tullut sinne pohjalle. Joo. Niin, ja sitten makkara. Just. Makkara. Joo. Elikkä tuommoinen 1,5 kiloa herneitä ja puoli rillimakkaraa. Ja sitten sitten siitä tulee silli. Ja minkä olemme? Silli tuon kajanilaisen ravintola Kuukkelin ravintolapäällikkö on siellä. Arto on henkilökohtaisesti omin käsin nämä uistelut tuolta Oulujärvestä viime viikolla. Ja hän ei paljastanut pyyntipaikkaa sen tarkemmin, mutta Oulujärvi-työryhmän mukaan on tämä paljastunut, että jään alta rantojen välistä on nämä kalat saatu. Nämä ei ole vielä enää eläviä, nämä on tapettuja. Ei elä. Mutta sillit sinne makkarakalakeittoon. Joo. Ja Tää saa varmaan sitten kiehua ensi viikkoon, kun taas tavataan. joo. Ja makkarakalakeitto on siitä ystävällinen ruoka. Hän kertoi minulle äsken, kun kävimme tulla ihan kokonaan muualla syömässä, että vaikka sitä rakentaisi pienemmänkin annoksen, niin siitä kyllä riittää ihan useammallekin hengelle. Että jopa puolesta nakkimakkarasta niin yli 30 henkilöä on kattilan ääressä käynyt ja kattila ei ole juuri vajunut siitä. Elikkä hyvin riittoisa, että kun teillä on tulossa kesäloman aikaan köyhiä sukulaisia kyllään, niin tämä oivallinen ruoka, sillä pystyy ruokkimaan isommankin. Just, ja jos sinne viinipänikän pohjalle on se sitten valkoviiniä, niin se sopii kalan kanssa, sen voi kaataa tuohon keittoon. Aivan. Ja makkara ja punaviini, kaikki pullon pohjat sinne vaan. Niin. Sopii. Elikkä ihan lasollista lähtien. Juustin, kaikki Sitten. käy. Niin ja kaikki mieluummin sitä jopa ottaa. Ja sitä riittosampi sitä tulee. Ja huomattavasti mieluummin ottaatkin sitä lasollia, mitä keittoa. Elikkä kiitoksia taas tästä oivallisesta keitosta. Ja ei muuta, Aina hauskaa. ei muuta kuin suut makkeaksi. No niin. Joo, kiitos. Kiitos. Hyvät ihmiset ja rakkaat raatilaiset, älkää missään ihmeessä tehkö, äläkäkä ainakaan suuhun pistäkö tuommoisia ruokkeja, mitä tämä huippukokki Kustaa meille on tässä ohjelmassa valmistanut. Vaan menkää tuonne Palokankaan herkkukulmaan ja hakekaa sieltä ihan oikeat ruuat. Ja tällä kertaa Kustaan keittiössä ja runoloukossa vuorossa runo, tiedätkö mitä? Niin tiedätkö mitä? Yhtenä iltana lähdin kartsalle ryyppäämään, niin tiedätkö mitä? Vähällä kärähi. Tiedätkö mistä?
Elä Eppäle, en ollut pölliä. Sanoin lähtinsä akalle, että käy vaan pojan kanssa ulkona lenkille. Niin tiedätkö mitä? En mennytkään lenkille, kun menin niin kapakkaan. Niin arvaapa mitä? No siellä vasta muistin, että eihän mulla ole koko poikkoa. Arvaapa mitä sitten tein? Iskini naisen. Arvaapa miksi? No siksi, että saadaan jutella asioista. Arvaapa mistä asioista? No vaikka mistä ja mitä se sulle kuuluu, niin arvaapa sitten. Niin menin soutelemaan sen akan kanssa. Arvaapa tuliko siitä mittakoilun housuja sillä akalla. Niin ja olin vaan lyyhame. Arvaapa mitä tein, kun se rupesi soutamaan. Arvaapa älysikö katsoa samaan suuntaan kuin se ei akka, kun se souti. Niin tiedätkö mitä sitten? No souvettiin se paattiin kivelle, kun en nähnyt etteeni, kun katon vain sinne taaksepäin niin kuin se ei akka, kun se souti. Yritäpä Eppälä ottiko päähän. Minä olisin mennyt veteen työntämään, vaan ei ollut uikkarit mukana. Niin se akka meni. Ensin heitin sen niin hammeen pois, jottei mukaan kastu. Arvaa, hävettikö minua. Vaan päästiin myös siitä kiveltä ja mulla tuli jo hätää kotiin. Niin se akka varmaan tahallaan teki, kun en laittanut sielläkään mekkoa päälle. Nauroi vaan ja sanoi, että mitäpä näkyy, että onhan mukava kesällä, kun ei ole pimeätä. Ranta kun päästiin, niin minä heti juoksin kotiin, niin eukko sanoi, että on pöljä se akka, kun palelluttaa itsensä. Ihtensä. Kustaan keittiössä ohjelman virallisen osuuden tänä päivänä on tänne lupautunut pitämään meille Kapsakka Ky:stä Kirsi Kilipeläinen. Terve! Terve! Ja tässä nyt jutustellaan sinun kainuulaisesta kulttuurimaailmasta. Mitä se pitää sisällään? Ole hyvä! No minun kainuulainen kulttuuriympäristö on nyt 10 vuotta ollut yritystoimintaa. Eli 2003 perustin Kapsakka yrityksen ja siitä lähtien on auttanut ryhmävetäjiä ja ryhmien vetäjiä ja liikennöitsijöitä, matkatoimistoja järjestämään tänne Kainuuseen ryhmäretkiä ryhmilleen. Ja autan tosiaan tässä ryhmäretken suunnittelussa ja toteuttamisessa ja se mikä siellä on niin semmoinen punainen lanka on se, että pyrin liittämään sinne hyvin vahvasti mukaan meidän kainuulaista kulttuuria. Myöskin semmoista, mitä esimerkiksi minä mahdollisesti pystyisin tarjoamaan. Kyllä. Eli meillä on Kainuussa paljon mitä tarjota ja sitten tosiaan todellakin mitä sinäkin pystyt tarjoamaan. Paitsi ruoanlaittoa ehkä. Jaha, ruoanlaitto. Niin, mutta ei tarvikaan, koska sittenhän meillä on näitä ravintoloita ja ruoanlaittajia ja muitakin. Eli juuri tämä rikkaus, että meillä on kaikenlaista osaajaa. Joo, mutta tiedän esimerkiksi Ruotsin puolelta huippukokki Kustaa elätillä on myöskään häntä. Hän voisi olla ihan mukava. Ehkä niin ainakin silleen, että seurattava. Ehkä ei syötäviä voi olla. Todellakaan ei. No mistä sinun toiminta on lähtenyt käyntiin? No se lähti mulla harrastuksesta. Eli mä oon ollut nyt jo yli 30 vuotta matkailuoppana Kainuussa ja silloin 10 vuotta sitten todellakin opastusharrastuksesta tuli tämä Kapsakka ja se tuli oikeastaan ihan sen takia, että meillä ei tuolloin ollut Kainuussa mitään tahoa, joka olisi tehnyt tällaisia ohjelmapaketteja ryhmille. Ja niin kuin oli markkinarako niin sanotusti. Miten sinä huomasit tuommoisen markkinaraon? No se tuli oikeastaan sitä kautta myös näiden opastettavien ryhmien kautta. Eli siellä sanottiin, että kun opastuksen kiertoajelun tilasivat, että mistä saisi edullista majoitustilaa, missä olisi hyvä ruokapaikka ja mitähän muuta tähän heidän retkeen voisi liittää. Ja silloin, että todellakaan meillä ei ole semmoista paikkaa, johon mä voisin käännyttää nämä ihmiset ottamaan yhteyttä ja sitä kautta Kapsakka syntyi. Ja keksit, että sinun kannattaa ennen olla sillä tavalla, että sinä järkkää niitä palveluja muualta, eikä niin, että sinä itse rakennat keittiön taikka ravintolan taikka jonkun. Joo, just näin. Eli ei tarvitse itse osata kaikkea, vaan löytää ne yhteistyökumppanit. Ja just on sanonutkin, että mä en osaa laittaa ruokaa, ehkä pitäisi tulla Kustaan opin. En osaa laittaa ruokaa, en osaa laulaa, soittaa. Mulla ei ole hotellia, mulla ei ole linja-autoa, eikä mulla ole laivaa. Mutta ei mulla tarvikaan olla, vaan todellakin mä oon se kapsakkana se kokoaja, joka rakentaa sen paketin näistä tuotteista. Ja hyvien kumppaneiden kanssa niin me saadaan tosi kivoja ohjelmia ryhmille tarjottua tänne Kainuussa. Tuo Kapsakka aina vilahtaa. Mistä tämä nimi Kapsakka? Kapsakka
Se on murresana. Ja silloin 2003, kun lähdin yritystä perustamaan, niin kovasti mietin, että mikä se mun yrityksen nimi on. Ja mietin, että olisiko se Kainuun retket tai Kirsin matkat. Ja jotenkin tuntui, että ei sellainen, vaan jotakin omaperäistä. Ja mä löysin sen oikeastaan karjalan kielen sanakirjasta, mutta se on meillä Itä-Suomen murteissa, Savo, Karjala, Kainuu. Ja no mitä sulla tulee mieleen Kapsakasta? No kyllä tullut vähän semmoinen, ehkä mielikuva semmoinen rapsakka tekevä. Joo, rivakka ripeä. Rivakka, niin. Puolangalla on semmoinen sanonta, että kapsakka emäntä polulla kulkee. Ja kun tiesin lähtiessä, että yrittäjä joutuu rivakasti töitä tekemään, niin sen takia se kapsakka-sanana alkoi miellyttää. Ja sitten siihen tuli myös semmoinen ajatus mukaan, että kun naisyrittäjänä lähden, niin akkahan tässä yritystä pyörittää, kapsakka. Ja kun matkailuun liittyvää työtä teen, niin siinäkin mielessä, jos aika moni sanoo, että heillä tulee matkalaukku, kapsäkki mieleen. Ja jos se tulee kapsakasta mieleen, niin sehän vie jo ajatukset ihan oikeaan suuntaan. Eli tämä oli pohjana ja kapsakan retkiä ollaan tehty ja nyt on jo postiakin tullut. Kirsi Kapsakka Paltaniemi on osoite. Joo, se on hieno. Ja on löytänyt perille. Joo. Missä päin Kainuuta sinä pyörit? No ryhmien kanssa? Joo, minä pyörin ryhmien kanssa ihan joka puolella Kainuuta. Eli tässä on just se, meidän Kainuun maakunta on niin täynnä katsottavaa ja tarjoaa monenlaista kokemista ja ohjelmaa ryhmille, että me tehdään retkiä eri puolelle Kainuuta. Silloin kun mä aloitin 2003, niin me aloitettiin aika lailla tästä Kajani-Paltaniemi, kun Paltaniemellä asun ja tietysti Paltaniemi kulttuurikylänä tarjoaa paljon tänäkin päivänä, mutta aloitettiin tästä, mutta nyt on vuosien aikana, niin tehdään Oulujärven ympäri retkiä, tehdään Suomussalmelle, käydään Raatteessa, Kiantalaiva risteilyllä, käydään Puolangalla, Suomussalmi, Kuhmo, eli koko Kainuu on alueena. Mitä matkalaiset yleensä ovat pitäneet Kainuusta? No, ovat tykänneet ainakin kapsakan retkillä ollessaan ja se mikä on ollut myös yllättävää kuunnella ja todeta, että sitten kun he on lähdössä pois ja jo retkipäivienkin aikana, niin he poikkeuksetta sanoivat, että he ei osannut edes ajatella, että teillä on näin paljon Kainuussa näytettävää. Eli semmoinen positiivinen mieli heillä on lähtiessään ja sitten myös noissa ryhmämyyntitilaisuuksissa, kun on käymässä ja markkinoimassa Kainuuta, niin kyllä siellä useasti törmää siihen, että mitä teillä siellä Kainuussa, onko siellä nälkämaassa mitään. Ja kun sitten rupeaa kertomaan, mitä meillä on, niin silmät siinä asiakkailla niin kuin suurenee, että onhan teillä vaikka mitä. Että kyllä ovat olleet tyytyväisiä ja se, mikä minua on ilahduttanut tietysti, niin sitten, että nämä retkiryhmät tulevat yhä uudelleen, että jos he eivät ole eka kerralla kaikkea nähneet ja eikä yhdessä päivässä kaikkea ennätäkään, niin ollaan saatu uudestaan heidät tänne. Että kyllä Kainuu on heidät sillä tavalla niin lumonnut. Oletko huomannut itse, että onko itsellesi avautunut, kuinka paljon Kainuussa on erilaista näytettävää ja riittääkö Kainuussa jatkossa sitten? On, joo. Itselle on myös silmät avautunut. Toki sillä lailla tiedossakin on ollut, mutta oikeastaan näiden kun retkeläiset ihastelee, että miten voi teillä olla näin paljon, niin omatkin silmät on avautunut sille, että todellakin meillä on täällä paljon näytettävää. Ja just se, että mä oon sanonut aika monelle, että vaikka te olette käynyt 3 kertaa meillä Kainuussa, niin tulkaa uudestaan, koska vielä on näytettävää. Ja sittenhän on, niin kuin jos 7. kerran tulossa, niin eihän he enää muista, mitä eka kerralla on katsottu. Niin. Ja sekin kohde on voinut kehittyä sitten siinä aikana. No, miten vielä tuosta yrittäjyydestä silloin, kun lähdit niin naisyrittäjänä, pelottiko sinua vai oliko sulla joku semmoinen naisyrittäjyysjuttu täällä Kainuussa silloin menossa, että siihen oli helpompi lähteä siihen yrittäjyyteen yleensä? Ei se sillä lailla, että kun naisyrittäjänä, että mä sitä, tuon nimi ehkä just tämä akka siellä mukana, niin. Mutta mun työtaustahan on sellainen, että mä olin kaupungin elinkeinosihteerinä täällä Kajaanissa. Eli olin jo vuosia auttanut toisia perustamaan yrityksen. Ja kato sitten, kun se oli se oma harrastustoiminta ja tavallaan se näki, että tämmöiselle toiminnalle on tilaa, niin sitä kautta syntyi se liikeidea, että kyllä se niin kuin lähti ihan niin kuin siitä aidosta kiinnostuksesta lähteä yrittäjyyteen ja ehkä myös sitäkin, että tykkään olla asiakaspalvelussa. Eli on enemmän asiakkaiden kanssa tekevä ihminen kuin papereiden pyörittäjä. Niin. No mitenkä nyt tulevaisuudessa näkisit tuon Kainuun matkailun kehittymisen? No kyllä meillä mahdollisuudet on Kainuussa niin mennä eteenpäin ja toki koko ajan mennäänkin eteenpäin.
monellakin tasolla ja monellakin toimialalla, ja matkailu tietysti yksi toimiala, mutta siellä mä näen sen, että kyllä meidän pitää sitä meidän omaa kulttuuria ja sitä kainuulaisuutta niin tuoda entistä vahvemmin esille ja näkyville. Että tänä päivänä kilpaillaan, koko Suomen kaikki alueet kilpailee matkailijoista, ja millä me erottaudutaan siellä kilpailussa, niin mun mielestä niin ollaan aitoja kainuulaisia ja ollaan ylpeitä niistä asioista, mitä meillä täällä on. Ja kun matkailumarkkinointiakin mietitään, niin, ja nyt on monenlaisia hankkeita alkamassa, niin että kyllä meidän pitää täällä omassakin maakunnassa sitä viestintää ja markkinointia tehdä ja herätellä ihmisiä siihen suuntaan, että me ymmärretään, että mikä se tämä meidän Kainuu on, ja ollaan siitä ylpeitä. Ja sitä sanonut monesti ennenkin ja sanon nytkin, että jos me kaikki 82 000 kainuulaista kerrotaan maailmalle, että tervetuloa tänne Kainuuseen, meillä on upeita kesätapahtumia, meillä on tosi hyvää ruokaa ja meillä on monta hyvää juttua, niin se on paljon vahvempi ja tehokkaampi markkinointitapa kuin se, että me laitetaan viestintäkampanjoita tuonne ulos maailmalle, että tulkaa katsomaan Kainuuta. Ja sitten kun ne matkailijat tulee tänne, niin jos meidän oma Kainuuväki onkin sitä mieltä, että mitäpä täällä on, mitäpä se hyvä jää, niin sehän menee ihan hukkaan. Että ei sellainen ole uskottavaa, mutta meidän pitäisi jokaisen niin kuin oikein terhakoutua siinä, että mainostetaan oma maakunta. Myöskin puolankalaisten siinä pessimistisyydessä. Kyllä. Ja no nyt sinä olet niinku, sanonko näitä, sekaantunut tämmöiseen valtakunnalliseen matkailuhankkeeseen. Siis mikä se on? Sotkeutunut. Joo, minua pyydettiin siihen, ja toisaalta se pieni virkamies sisällä ehkä elää tällä tavalla edelleenkin, että näen, että tässä nyt on, kun on tosiaan tämmöinen, se on kansallinen kulttuurimatkailuhanke nimeltään, 2 vuotta jo toiminut, ja he on nyt huomannut tuolla ministeriön tasolla, että vaikka hanke on toiminut, niin siitä huolimatta alueilla ei ole siitä tietoa, mitä siinä hankkeessa on saatu aikaan. Ja nyt kun meillä tämän vuoden alusta tämä aluekoordinaattorityö käynnistyi, eli meillä on 10 alueella omat tämmöiset välikädet niin sanotusti siinä hankkeessa, niin me pyrimme tuomaan sitä tietoa siitä hankkeesta ja niistä tuloksista ja jutuista, mitä sen hankkeen aikana on tehty, niin tänne maakuntaan juuri oikeille toimijoille. Eli yritämme saada sen tiedon kohtaamaan sen oikein kainuulaisen kulttuuritoimijan, ja tällä tavalla tietysti lisäämään kulttuurimatkailua Suomessa, saamaan tänne ulkomailta vieraita, lisää matkailijoita, mutta ennen kaikkea myös sitä, että näitä, mitä meillä on Kainuussakin kulttuuria tarjolla, niin miten ne saataisiin entistä tehokkaammin sinne matkailutuotteisiin mukaan ja sillä tavalla mahdollisesti sitä liiketoimintaa enemmän. Niin. Se on sitä. Eli todellakin välikätenä tiedon välityksessä, vaikka meillä on Facebookit ja netit ja kaikki nämä, mutta siitä huolimatta tarvitaan joku, joka puhuu ja kertoo ja sanoo, että käy katsoa, siellä olisi just sulle hyvä. Ja siinä pitää olla nimenomaan tuommoinen kapsakkanainen. Kyllä siinä pitää olla aika kapsakka. Niin kuin tiedon välityksestä puhe ollen, niin ota aika läheisessä yhteistyössä Kotiseutu Plus-lehden kanssa. Kyllä. Ja joo. Tehdään yhteistyötä monellakin tavalla, mutta ehkä nyt tarkoitat sitä lukijamatkapuolta. Lukijamatkapuolta. Ja silloin 2010, kun Kotiseutu Plus aloitti, niin silloin istahdettiin pöydän ääreen ja mietittiin, että mikä olisi myös yksi tapa niin tuoda Kainuuta tutuksi kainuulaisille. Lehtihän kertoo paikallisista asioista paikallisille, mutta juuri se, että me kainuulaiset tutustuttaisiin omaan maakuntaan ja tiedettäisiin, mitä täällä on, jotta osataan siitä sitten taas eteenpäin kertoa, niin siitä ideasta lähti nämä lukijamatkat, ja me on nyt sitten tämän vajaan 3 vuoden aikana niin tehty lukijamatkoja eri puolelle Kainuuta ja kuunneltu tietysti lukijamatkalaisten palautteita, minne päin retkiä toivotaan, mitkä kohteet kiinnostaa, ja sen mukaan rakennetaan. Ja nyt tässä ehkä vielä sekin, että vähän laajemminkin katsotaan tätä kotiseutua ja niitä toiveita. Mehän tehdään myös lähimaakuntiin. Eli nyt seuraava lukijamatka on viikon päästä Joensuuhun, mennään naapurimaakuntaan. Mutta kesälle on tulossa niin Oulujärven retkeä Oulujoki varteen. Todella mielenkiintoinen paikka. Kanttura siellä Oulujoki varressa on kohteena ja Kankarin taidehuvila ja Jättiläisen maa. Ja kesäteatterissa käydään ja näin. Mutta tämmöisiä matkoja on tarjottu ja on mukava huomata, että nyt 2 viimeisintä matkaa on ollut loppuun myytyjä. Niin, eli esimerkiksi jos sulla on sukulaisia Tukholmassa ja ne tulee kesälomalle, niin sä voit, hei, lähetämme me Kotiseutu Plusan lukijamatkalle, vaikka ne ei olisi ikinä lukeneetkaan koko lehteä. Kyllä. Ne voi olla sillä mukana. Näin voi vinkkiä antaa.
Joo. Ja tällä tavalla, mutta tosiaan nämä lukijamatkat on yksi tapa kanssa tutustuttaa kainuulaiset Kainuuseen ja sitä kautta saada ne kaikki 82 000 kainuulaista niin näkemään, mitä meillä Kainuussa on. Ja musta tuo professori Reijo Heikkinen sanoi kerran, se oli varmaan asuntomessuvuosi silloin, kun kaupunki täytti 350 vuotta, niin niissä juhlissa, niin Reijo mun mielestä sanoi tosi hyvin, että kukapa se haraka aidalle nostaa, jos ei omat siivet. Ja juuri näin, että se pitää arvostaa sitä, mitä meillä on tässä ympärillä. Näin on. Kiitoksia oikein paljon, Kirsi, tästä keskusteluhetkestä. Mitä vielä sanot television katsojille tässä lähtiessä? Lähtiessä todellakin niin tutustutaan Kainuuseen, tutustutaan omaan maakuntaan ja ollaan maakunnasta ylpeitä ja kerrotaan, mitä kaikkea meillä täällä Kainuussa on. Ja tällä tavalla saadaan meille lisää matkailijoita ja lisää kesävieraita ja tietysti matkailijoita ympäri vuoden. Ja sitä kautta lisää vaurautta. Kyllä. Ja viihtyisyyttä. Näillä mennään. Kiitoksia. Kiitos. Niin paljon ollaan menty tuolla Kalasatama-teemalla ja yleensä tämmöisessä ranta-aiheissa, että pitäisi siellä kyllä yksi venekin olla mukaan. Näin on, vaikka huono, mutta silti se pitäisi olla. Mutta sinä olet ihan omin käsin veistänyt veneen, taikka säveltänyt veneen. Joo, mä en osaa soutaa, niin mä tein biisin, jonka nimi on Vene. Joo, ja sinä teit siihen tekstin ja... Joo, sävelsin ja tein tekstin, sanotiin, että... Mistä ideasta? Meillä on jokivarressa tuolla Torniossa. Jokivarressa oli semmoinen vanha vene, josta oli lahonnut pohja, mutta se jotenkin oli mielessä siinä koko ajan se vene. Ja... Kuvasti vähän niin kuin sinua. Niin, juuri lahonnut pohja. No, joka tapauksessa siitä se lähti sitten ja kerrottiin tämmöinen rakkaustarina siitä ja Elina tulkitti tätä ihan hienosti. Joo. Kuunnellaanpa vene. Keskiyön aurinko taivaalla on. Vene liikkuu hiljaa yli kaislikon. Käteni käteesi puristat. Vene vieköön meidät nyt menojaan. Laulan lauluja tunteiden kielellä. Näen silmistäs, että mua ymmärrät. Tää kieli on rakkauden tunteiden, niitä sulle vain tulkitsen. En ehkä koskaan sua omakseni saa, mut sydän mulle kertoo vain sinut haluan. Ehkä vierelläin viihdyt tän hetkisen vaan. Vene vieköön meidät nyt menojaan. Katsot mua silmiin ja ymmärrän, vene vieköön meidät nyt menojaan. En ehkä koskaan sua omakseni saa, mut sydän mulle kertoo vain sinut haluan. Ehkä vierelläin viihdyt tän hetkisen vaan, vene vieköön meidät nyt menojaan. En ehkä koskaan sua omakseni saa, mut sydän mulle kertoo vain sinut haluan. Ehkä vierelläin viihdyt
menojaan. Mene vieköön meidät menojaan. Ruokapuolen hommia, jos olet miettimässä. Oiva apu siihen tulee ohjelmassa tässä. Tarkoin seuraa kokkejamme kanavalla tällä. Hyvän ruuan saat vain ohjeitamme käyttämällä. Pihvit soosit kätevästi aivan teitä varten. Päivässä jo tuunailemme hienon alakarten. Neuvotonna älä pyöriköökin pimiössä. Satumaiset kurmet lyntyy kustaan keittiössä.